Pirskatti soiko. Pirskatti soiko. Mikrofonissa. Pyhät niin, palli palkovuonna. Eilen kuvasin Leskisen kanssa täällä videon. Niin toi, se rätti siellä puolet videon audioista meni päin perässä. Toivottavasti kaikki menee nyt täysin putkeen. No kun tuossa ei nyt ole sitä mikrofonia, valita nyt täältä. Että mä jätän menemään kamera omalla, koska tuo liitin tuossa itse asiassa on ottanut. Kun se on ollut autossa ja mä oon varmaan pistänyt sen väärinpäin, sen se on vääntynyt vähän. Niin mun pitää tuo liitin korjauttaa, että mä saan mikrofonin kiinni. Se rätti siellä meni puolet meidän videosta. Äänet perseille joudun editoimaan, kun huomasin editoimista, mitä helvetti tää rätisee. Mitä? Nyt mennään sit tuolla perus... Mitä tuo on? Perus, tota... Tossa on... Ne painat sulle. Oi. Ja sä pyysit nokkos ramoille. Joo, mä en tota en ottanut starttia epähuomassa. Mä kävin vetää aamun lenkin, niin sit mulla tuli vähän hopuna, niin sit mä vaan... Vähän kerran hakemassa. Kyllä sä oot kultainen, pistin Maikille viestiä, että oiskohan se on nokku. No, mulla on itseasiassa yks voi ei auto nokku kerran lämpi. Niin, tää on just se mulkutettu malli, että ole ollut hyvä tässä varmuuden varaksi. On mulkutettu. Me ollaan tekemässä täällä Fit Kelmiamassa, niin kuin näkyy Nokko täällä meidän takana tossa ja joka paikassa. Terveisiä Nokolle ja Johannalle. Terveisiä Nokolle. Sherkolle ja kumppanille sinne. En tiedä kuinka lihakseni voisi olla kasvaa ilman tätä Nokkoa. Eikä minäkään, eikä ne sitten kasvaneet. Asuin ihan pikkuinen mainospuoli täällä. Ihan pikkuinen puffi. Mitäs? Tämä on, on niin totaalisesti podcast-kama. Sanotaanko näin äkkiseltä, että Allun elämässä on tapahtunut ihan hirveän iso muutos. Positiivinen muutos, niin tässä puhutaan... Vaikkakin nyt puhutaan positiivinen muutos, mutta puhutaan niin hyvät ihmiset erosta. Parisuhde erosta, mikä on 12,5 vuotta kestänyt, joten on siinä sellaisia negatiivisiakin asioita, mutta on siellä, siellä on niin isoja positiivisia asioita. Mä huomaan, että niin, tässä voidaan keskustella tuntitolkuun, mutta siis se, että minkälainen taakka sulla on tietyllä lailla niin hävinnyt. Ainahan niin erosta jonkun takia erotaan ja nyt ne syyt, kun ne ovat hävinneet siitä, niin mä huomaan, kuinka mun suun pielet pyrkivät ylöspäin. Joo, me puhutaan tässä podcastissa, koska me järjestetään se varmaan tässä lähiaikoina. No mehän järjestetään. Niin, pääsis kato puljaan. Mä pääsen purkaamaan mun kaikki. Kyllä. Niin. Tuntoni teille. Nyt me ollaan kuitenkin täällä. Elikkä tota siis, tehän näitte jo sen Pauli Pöyhiön kanssa tehtyjen käsineiden, joka perustui siihen Progressive Overload, eli lisätään joka sarjaan painoja ja toistettiin puolaspäin ja rankastaan maksimifailureja. Se on se ensimmäinen tapa, millä mä tein käsiä. Nyt mä lupasin, että mä tein kaksi osaisen videosarjan. Ja tänään on vierana Allu. Tänään on vierana Allu! Joo, ja me tehdään nyt sitten käsireeni, mutta tehdään sillä periaatteella, että ei mennä failureen, vaan mennään älyttömiin toisten määriin. Eli mennään semmoiseen, että verivolumia, lisätään volumia, vertaajataan lihaksen niin paljon, että se mennään semmoiseen pumppiin, että se verittää kalvoa ja sen on pakko kasvaa. No niin. Näillä kahdella tavalla te pystytte kasvattamaan käpälät. Kauhean kokoiseksi kumpulaiksi. Niin, jompi kumpi näistä toimii. Mä sekoitan kumpaakin, koska kun mä sanoin, niin se ensimmäinen tapa tehdä on niin rajunalla käsillä, että kun se ranskalaiset alkaa tekemään 60 useammin, niin se voima nousee, sitten se on 70. Niin aivan, kyllä. Ja sitten se on 75 kiloa ja sitten se alkaa sattumaan tosi paljon. Siitä alkaa jo mennä paikkoja. Joo, niin on pakko sillä tavalla, niin mä sekoitan näitä kahta systeemiä koko ajan. Teen aina harvemmin sitä Paulin kanssa tehtyä, kun se on niin rajut ojentajilla ja teen tätä useammin. Ja tämä on helppo tehdä yksinkin. Tässä ei se tarvitse sillä, ei olisi toinenkin, mutta tämä on hyvä tehdä sillä. Tässä pitää paukuttaa nopeita vauhtia kaikki tarkemmin. Me tehdään siis 150 toistoa per kierros per äijä. Pala kakkuu. Piece of cake. Piece of cake. Eikö meillä Heinäsen Markuskin ollut silleen, että silloin niinku voimaviikko ja sitten silloin toistuttaa tällainen niinku volumiviikko? Saattaa olla. Joskus aikoinaan. Musta tuntuu, että se on aina voimaviikko. Niin, mutta kun katsoo sen painoja, niin se ehkä johtuu siitä. Joo, se ehkä johtuu siitä. Niin tota... Onko sinulla makea nähnyt pitkään aikaa? Salilla joku tota... Silloin kun Majerus oli vielä... Joo. Se oli pienentynyt luonnollisesti, kun se ei ole aktiivista reilua. Tämä on tosi julmasti sanottu podarille pienentynyt. Sä voit sanoa sen silleen konservatiivisemmin. Hän on mukautunut. No Markus Tuskin. Sopeutunut. Ei Markus Tuskin sitä herneitä vetää. Mutta nyt se vetää tuosta puhelun seuraan jälkeen maikeen. Mitä vittu se? Tuo tänne katsotaan vähän hauvis mittaa. Katsotaan kummalla on iso. Sitten sen jälkeen katsotaan vittu housut alas. Sitten mulla on isompi käsi. No katsotaan sitten jalat. Mulla on kireä. Vittu housut nyt pitää vittu töttöreisiin. Niin töttöre on loppuun. Niin, sit se on tsenttipelillä, katsotaan. Joo niin tota, Markus sitten, mut sit kun se reenaa, niin se turpoaa vähän helvetisti heti. Mut silloin prioriteetti ei ollut siinä reenassa, se on kaiken näköisiä pieniä. Se Markus voi sitten kertoa, niin kun podcast itse asiassa Markuksen kanssa on tehty, sillä on kaiken näköisiä olkapääongelmia, alasnäköongelmia, kaikkea semmoista pientä podarin
vaivaa, kun isolla painolla tekee. Niin, totta. Mutta tota, niin, no tästäkin voitaisiin puhua podcastissa vaikka kuinka paljon, että mikä se optimaalinen tapa podata. No ei se musta ole. Niin, se on vähän kelle kukakin toimii. Tai on optimaalinen jokaiselle, mutta se jokaiselle pitäisi löytää, joka lihasryhmälle optimaalinen tapa tehdä. Sen takia podaus on vaikea, että sun pitää joka lihasryhmälle löytää se oikea tapa, miten se tehdä. Jalat voi toimia pitkällä sarjalla, rinta voi toimia lyhyellä sarjalla, mutta sitten sun pitäisi jotenkin itse puljaa ja löytää se oikea tapa, miten sä kasvat lihaksi. Sitten jos sä oot geneettisesti hyvä, niin se kasvaa lihaksi helposti kaikilla tavoin. Tarvitsee mennä salille treenaan. Vähän suoria sarjoja vetelet, niin se kasvaa helposti. Suurin osa meistä on omaa semmoiset lihakset tai lihaksen mallin tai nopeita hitaattia lihassuoja sekaisin, että se ei vaan toimi niin. Sitten yhtäkkiä kun lihas ei kasva millään, niin sä keksimään etsimään sen tavan, miten se tapa vie. Kun sä oot nyt noin fitis kunnos, sulla on karmeet suonet käsissä, karmeet käsissä noin suonet ja kaikki, niin mitä sä oot tehdä? Ei nää vittu millään frisbillä. Ajaa niin, että sulla on paljon rasvaa siinä. Niin, kun mä oon kuluttanut helvetistä sen koko ajan. No vittu, kun me katson noita letkua, niin on tää pörssilmänkin. Mitä tapahtui viime kesänä kanssa? Eli kun mä aloin aktiivisemmin pelaamaan, eli mulla oli noin 20 000 askelta keskimäärin päivä. Oho, se on muuta aika riski. Niin. Ja itse asiassa nyt viimeinen 2 viikkoa tasolla 70 000. Se on. Silloin kun mä olin tuolla käppäilin lomalla, niin silloin kun tuli päivässä about 15 tonnia. Yksi päivä tuli joku 22-23 tonnia. Mä olin liikkeellä monta tuntia. Ja mähän en siis syö juurikaan ohi. Eli se ei syö ollenkaan. Se ei syö mitään. Ohi. Se syö tonnikalapuolta päälle. Mä syön riisiä kanaa. Eilen syön hampurilla se, kun mulla on käsireeni. Okei. Okay. No, teekö mitä? Mä just mömisin tuohon omaan, niin mulla on mennyt sellainen about 3 viikkoa ylikin tankkaamatta. Mä oon tyhjä, kun sanonko mikä. Olis työnyt vähän. Ei, mutta sitten mulla on sellainen ihme fiksaatio, että niinku tavallaan toi menee jumiin, kun pitäisi niinku syödä. Joo. Nyt on paino lähtenyt alaspäin, mikä on taas niinku terveydelle hyvä. Joo, niin on sun tapahtunut. Niin. Niin, ettei välttämättä tankkaaminen akuutisti. Okei, jos tankkaisit nyt kunnolla, niin sun pitäisi katsoa se seuraavan päivän semmoista nestekierrolle optimoitua päivän. Niin, ehkä vaan kävelyä ja sellaista, niin, mutta sieltä kun saa hirveän paine, niin sitten se on myös tuolla se paine. Niin just, niin sun pitäisi ottaa sen järkevästi, että eihän se paine tule mitenkään merkittävästi, jos me reenaamaan sen pukkissa. Siinä hilari. Niin, kyllä. Vaan aktuaalisti, vaan glykogeenit täyteen, lihakset täyteen. Etkä seuraavan päivänä hilluisi mitään. Sitten yli huomenna vasta lähdet treenaamaan, niin se vähän sen vesipaine lähtee pois. Joo, ei ja, niin. Saattaisi haluttaa, mutta ei välttämättä. Mutta sitten ei tule sitä efektiä, että pääsisi niin näyttää hyvältä kameralla. No nyt katsotaan, miten hyvältä sä näytät kameralla. Karvanen olen kuin apina. Mennäänkö vielä tänne? Mennään. En ottanut mitään muuta kuin vaimon tappajan päälle. No, mä vedän kyllä teippaan, ei se mitään. Mä vedän ihan niin kuin, kunnon efekti. Manne efektillä. Vaimolle turvaa ja sit lähdetään syömään. Ai sä teet klapeita? Jep, mutta klapeita. No, suosittelen. Paras mun mielestä. Syysikrissi on kakkonen. On tuli kyllä hyvä. Ei oo mitään valittamista. Kaiken lisäksi, kun se oli ilman. Se oli tosi hyvä. Niin, kun Mannes sanoi aina, kun oli. Se on parempaa kuin mikään muu. Lopetin sähköä. Mikä vittu toi? Lopetin sähköä niin koko ajan. Mitä se lukee? Nyytti. Nyytti. Älä nyt ala vihke kiveksi. No mulla oli just niin, kun onko tämä joku pallivahan juttu? Ei. Nikotiinin uska. Tai siis niin nikotiinin pussi. Ai jaa, okei. Okay. Sitten eikö mä ole laittanut? Ei. 4 mg. Mistä tahansa se ihan mintulla? No se on vittu. Vittu sä oottinut kyllä. Kato se on. Poraus. Se tarkoittaa sitä, että miten kovaa se... Niin kuin, tässä on paljon kaksimielisiä juttuja. Tämä on kääkä tätä on niin suunnitellut, niin siellä on ollut kyllä vehkeet mielessä. Ei ollut vehkeet mielessä, mutta tämä on. Okei. Okay. Saaks tosta nyt niin siitä joku kiksi? Saaks niin tosta sun fiksit, mitä sä tarvitsit? Saa. Muuten saat. Mm. Eli sulla on pussi nuuskaa huulessa. Ja... Vittu elämä hymyilee, on kiva ollut. Mun nikotiinit loppui sähköä oikeastaan, niin mä lopetin koko ajan käyttämisen. Siis eikö niitä saa Suomesta vai mikä toinen? Saa, tai nikotiini ei saa semmosinaan, mutta sitten valtio teki semmoisen valmisteveron jutun, että kaikki makunesteet ja pohjanesteet, mitä saa myydä kaupassa, menee tupakkalain alaseksi. Ja Finvape, onko yksi iso yritys, meni konkurssiin. Ja saa 963 000 € jälkiveroa. Ja se saa tietysti maksaa. Ei joo. Pudottu jotenkin, joo. Aika paha.
puksista rallaa. Niin, nyt se sitten, niin kun mä en jaksanut, että ei mulla nikotiinia enää, sitten menee helvetin kalliin, mutta että okei, antaa olla. Mä siirryin. Toi on kyllä. Tämä, niin mikäs tässä? Aika paha. Ajattelin, jos sulla tulisi yhtäkkiä vajaa miltsi jälkiverran välttämättä. Joo. Sori poitsut, mun täytyy nyt laittaa pakkis kiinni. Tää oli tässä, kivat näistä vuosista. Ja verottaja ei tehnyt sillä lailla, että hei, nyt se on niin pojat, että tähän lyödään nyt tää vero. Tästä eteenpäin se on, ei vaan jälkiä. Niin, takautumista. Me keksitimme laki nyt, niin, okei. Okay, mutta te maksatte sen, vaikka laki on ollut olemassa. Joo, täysin järjestelmä. Yhtäkkiä miettyisi vaikka, että yli 2 litraa autolla ajamisesta. Pitääkö sen 10 mutta kelaapa, että toi on niin siis todella tyhmästi ajateltu sitä yrittäjää kautta. Se meni telkeen. Ei siis, mistä se olisi voinut repiä tuollaisen massin? Niin kuin, vaikka se olisi ollut mitä massia, niin olisiko se halunnut antaa sen sitten niin hänen tienaamansa rahansa sitten siihen? Tuo oli niin tosi epäreilusti. Ja 34 työntekijää fudut heti. Niin, no niin, sekin vielä tähän. Verotuloja lähti pois. Eli työttömäksi. Niin, mutta verotuloja lähti pois. Näin. Niin, että paljonko toi verottaja voittaa periaatteessa? Finveppi ei maksanut sitä jossain. Niin, ja sitten ne verotulot, mitä sieltä työntekijöitä on. Joo, eli niiden, sitten yrityksen verot, mitä se maksaa, voitosta veroa, yritysvero, sitten työntekijöiden tulovero. Mutta eikö lyhytnäköistä toimintaa? Siis niin oikeasti, että jos ajatellaan, nyt me tarvitaan vittua, että otetaan rahat, kun me nyt saadaan nyt, mutta sitten ajatellaan se 30 työntekijää, kun ne maksaa ne koko ajan siellä. Kyllä, ne maksaa. Niin vittu, että on lyhytnäköistä toimintaa. Joo, ja ne kuluttaa sitä rahaa, kun ne ostaa, aivan, kierrättää ja koko maksaa aikana, alvia. Kaikista, mitä ikänä on rahaa sisään. Mutta kun meidän täytyy rahaa pumpata tuonne maailmalla, niin jostain sitä on vittu otettavaa. Niin, mutta kun tuolla ei sitä oteta. Se tässä on niin, ei, niin, niin sekin, että jos tonkin tekisi järkevämmin, niin vittu pysyisi työpaikat ainakin niin, olemassa. Joo, pumpataan sieltä pikkusella erällä koko ajan sieltä joka kyllähän puolella. Meillä on työttömiä liian vähän niinkö. Niin, edistetään tätä tällä, kyllä. Et Suomessa on kuitenkin, mä veikkaan, että Suomessa on vähän sellainen mentaliteetti, että jos joku tekee rahaa jollakin, niin silloin opetetaan tavallaan tuossa. Sä et täällä vittu tee. Et ole niin kuin kaikki muutkin. Mene vittu töihin, johon meet, ja siitä me tuloverotetaan sua. Mutta jumalauta, jos bisneksen käy, jos työlliset, niin ei saatana tuttua. Se on, mutta sanotpa, että miten tuo on niin kuin ajattelumallina. Ja se on niin sanotusti suomalaisille sopivaa, eli se on ihan fine, näin kuuluu tehdä. Se on, siis naapuritkin katsoo tuolta kateissaan, kun vittu tuut uudella autolla, mitä vittu tuo kaveri on tehnyt, sitten se soittaa verottajalle. Tuli uusi Mersu pihaa, miten tämä on mahdollista? Sitten ruvetaan kollaamaan. Se on niin ajattelumallinen suomalaisille, se on ihan fine. Suomi on kommunistinen maa periaatteessa. Kyllä se Venäjän kommunismiset varmaan puskee, tai niin. Veikkaisi, että suomalaiset on vähän semmoisia jääräpäitä. Mutta meillä on jääräpäitä, kun meidän tekee käsiä. Me mennään tekemään käsiä. Niin paksut, isot, sellaiset vittu kauheet mököttimet. Mä selitän tuossa musiikin keskellä tosi nopeasti. Sinä siellä, sinä nainen, onko paksut kädet sinun mielestäsi seksikkäitä? Kommentoi tähän. Nainen. Täällä kanavalla on 1,7% on naisia, mutta jos siellä on siellä on se 1,7%, niin se on pakko olla joku. Onko suonikkoja paksut kädet? Kiinnitätkö huomiota niin, kun sä päätät, jos tuolla kävelee sellainen ok, fit näköinen ihminen, pitkäilanimen edessä. Ja sillä sattuu olemaan sellainen vähän ihoista puristuva paita, mikä on vähän suonia. Vähän niin kuin tunkee sellaista. Ja vähän letkunomaista. Niin onko se seksikästä? Niin. Kerro meille. Tiedätkö, tässä on, tosta sä pääset tuohon Ruoholaan. Nimenomaan. Tosta sä pääset tosta. Sitten jos sä kierrät tuolta. Jos mä tuonne pule vaikka tosta, niin tuolla. Ja tää on sinun tai Motori Tampereen. Joo. Toi on, mutta vittu tuos koo. Tuossa mä haluaisin ottaa nauhalle, kun meidät selittää. Mennään tuolla istuu tuolla terassilla muutama lyyri. Menen siihen lippalakki just tuolla nurin päin. Hei, tiedätkö mitä? Haluatteko päästä Ruoholaan? Mä kerron, mitä mä otin sen hukaskenti, että tästä päästä Ruoholahteen, mutta tuossa on lautsaista. Nimenomaan, mutta jos on sightseeing-reittiä, niin kierrätte tuolta kautta. Mennään tekemään. No niin, mennään tekemään. Olipa hyvä. Mikä tää oli? Kerro. Se on rannetietokone. Multimedia laite. Kyllä se on. Rannetietokone eli multimedia. High definition multimedia interface. HDMI. Joo. This is before set it. Hyvä. Okei. Ja sitten after tulee heti perään. Mulla on kysymys sulle. No. Teikö sä eilen käsireeni? En. Niin eli sä vaan kuva. Teit, milloin sä sanoit, että sä teit viimeksi käsireen? Oli torstai. No niin, okei. 24. Käyt yhdessä. Sitten ruvetaan painamaan. Oli melkoinen setti.
Mun täytyy sanoa, että respekti noin vanhalle ukolle, että jaksaa tehdä noin kovaa. Tossa oli se matka sinne Ruoholaan. Jalkapressi. Kyllä, nimenomaan. Sillä ei sitten tullut vaimontappaja paita mukana. Toinen vaihto on aina vetää se extreme, eli topless. Jos me oikein paljon tässä pyydeltäisiin, niin lähtisiköhän Maikki ottaa painan pois? Ei. Eikö lähde? No niin. Hop hop. Kaikki me odotetaan sinua. Minä, te ja te. Kaikki. Näkisit tähän kuvaamiseen, vaan katsotaan, että näkyy nuo Maikin kaiken karvaiset ilmeet tuolta myöskin samalla kun tehdään. Voin sanoa, että kivuliasta oli. Plus 41 V. Kattokaa verkkoa. No niin. Vittu kun sä jaksaa elvistellä. Mun kartta mukana, niin mikä tässä? Minkäs mä sille voin, kun mulla on kartta kaksi mukana? Kaksi. Kolme. Täytyy sanoa, että tuo frisbee pukee sinua. Ei sillä, että olisi mitenkään mun mielestä vähän geilaajia, mutta muuten se pukee kyllä sua. Ei millään. Nyt kun lippalakkikin on väärtepäin, niin on niin paha poika menossa kuin olla ja saa. Ja vittu käsi, epäluotettavat kädet. Niin no, vankilakunti. Jotain rikoksia sä oot kyllä tehnyt, sä et ole vaan kertonut siitä. Mie kato kerro kaikkea tehnyt. Niin, ei se kaikki kerto. Ei se miu. Tai sitten jos se kertoo, niin se kertoo vaan osatotuuksia. Äsken kun mä itkin tän kanssa, niin Maikki elvisti. Niin, kiikö tuon titteen paino, titetkin tekee samalla. Äsken silläkin oli kyllä vaikea, mutta nyt se kyllä jostain saa tällaista extra effortia. Kamera tuo vähän tuollaista niinku painetta nyt lisää tähän hommaan. No niin. Näytäpä uudestaan, kun laitat kädet sivulla ja käännä, niin sit ojentaat sieltä. Noin. Bullotus. Tai ylipuhuttu. Niin. Nyt se, nyt se vastaava boni. Kato, pitkät pingahat. Kolmesta toista tulee täyteen. Pala kakku. Piisakke. Mutta asioista ei tarvitse tehdä liian monimutkaista. Kun vaan mennään mukana ja tekkää. Mä kerroin tuossa just yksi päivä siitä jalkareinistä, kun mä itkeskelin, niin se oli silleen, että siis itkit sä ihan oikein. No joo, kyllä mä itken. Maikki tuli kameran kanssa. Allu, itket sä Allu? Se on video. Niin on, se on todistettu. Sinne vaan aletaan olla loppusuoralla. Tämän kameran piteleminenkin alkaa olla jo vähän sellaista työtä. Hammer time. No niin. Katsokaa, kun sillä on sievä pikkunen pylly siellä. No niin. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Elvistelemistä mitä ilmeisemmin. Mulla tuli tää paikallinen. Joo, kyllä. Täällä on tää kamppi. Tässä on motoriin huomaa. Ei, sun pitää kertoa sillä sun emänälle, kun nyt sä menet himaan ja näytät siitä letkoon, että tästä menee tie sun sydän. Kyllä, tästä totta menee tie sun sydän. Niin, nimenomaan. Se on tie. Joka rakkautta johtaa suoraan. Suoraan. Pistää sulle 35, niin. Mitähän sä nyt käydä vittu sanomassa kaikille? Oletko nyt sanoneet, vittu, siellä on 10 kiloa enemmän? Sitten painat vähän, mutta ei se mitään. Sitten tehdään 20 levitystä. Shut the fuck up. Noni. 10. 12 sillä. Yksi. Kato, on se jumalauhuus. On sillä iso. Vähän niinku Mika Nyyssölä, Papisen Mika täältä tullaan. Onks se 6 jo? Niin voi lopettaa tähänkin jos haluaa. Eikö 3, näin on se? 4, 5, 6, 7, 8, 13, 14. Tää menee nyt. 5, 6, 3, 4, 5, 6. Allu ilme. 7, 8, 9. Hei. Mä oon ihan mukana. 10. Ihan nyt torvet. 2, 3. No niin. 6. Kauheet hanska. 7. Kattokaa. Se on pumpannut noita niin paljon, että oksat pois. Ja mitä? Se oli 13. On ne hirveet noi kinkut sulla. Edelleen. Edelleen. Siihen, onko se seksikästä niin, vai ei? Niin, sanokaa vaan tytöt siellä. No, alulla ei letkun letkua missään, vaikka joudut. Terve mies, ei letkun letkua. Ei letkun letkua. 3. 4. 5.
YK Joona, yksi. Yksi. Kaksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Kolme. Neljä. Viisi. Kuusi. Viisi. Tiedät kyllä. Kuusi. Seitsemän. Kahdeksan. Anto mulle pufun. Sulle! 14. Ei, tätä kuin 10. No niin hei. No niin. Focus, motherfucker. Stop. Hunt time. Kaks. Kol. Nel. Viis. Tehdään se superina ton toisen kanssa. Tää tulee just. Niin. Tehdään se ja sitten toi helvetin hyvän nautinuksen mikro. Noni. Nitro. Bad boy meininki, kun tuo lippalakki on kääntynyt nurin perin. 13 meni. Oho. Niin eli tää oli niinku set, toi rajapyykki. Vittin laittaa kikkarinsa katet. Ei, niin onkin. Mä sanoin toi kukkarissa jo, kun se veti kaiken komen. No niin, kyllä mä olen. Mulla jos kasvas tukka, niin luuleeksi, että mä pitäisin kaljuna itteen. On se Maikilläkin pikkasen poskut lommollaan kyllä, että sekä ihan niinku puskimmasta päästä. Oo. Nyt. Neljä. Ei oo väliä toista, nyt on hailureva. Paras hauisvekoti mitä missään. Mennäänkö diili? Älä puhu vehkeistä. Häh? Mennäänkö diili? Älä puhu vehkeistä. No laite. No niin. Laite. Anteeksi nyt vittu. On muuta hyvä. Puristaa mutta juttu. Eikö se ole hyvä? Oh. Ja vie sen supistuksen sillä oikein yli niin paljon kuin pystyt. Toi on ihan helvetin hyvä vehkeistä. Jollakin videolla me tehtiin tätä, mutta tää on siis niinku Nautilus Nitro tän nimi. Ja tää on ihan tolkuttavaa. Niin kuin näette ton tuolla liikerällä. Mistä? On kyllä hyvä. On hyvä. Aika tällaisen varakkaan näköisellä aukiolla. Me ollaan täällä ja me ollaan tykit paineessa. Tässä oli reeni, minkälaista mä nyt teen sitten toisena reenin. Eli 115 kierroksia, 112 ojenta ja 15 hauista. Ja päälle sitä on joku muu liikekompo vielä. Niin, tää on se toinen reeni. Ja tässä taas tähdetään siihen maksimoiseen pumppiin. Ja jos te ihmetätte, että miten niitä letkuja saa vorkkuihin, niin ne tulee sillä, kun sä teet paljon toistoja. Niin se on pakko adaptoitua myös sen verisuoniston siihen. Näin mulla kävi. Et mulla aikana kyselin, että miten vittu tuollaiset letkut, kun mulla ei todellakaan hanskua soittaa. Mä en tiedä, mutta mulle tuli, kun mä pääsin Peterin kanssa tekemään niitä valtavia toistomääriä. Tää on Flex Luvisi, eli Neil Hillin keksimään Flex Luvisi tää systeemi alun perin. Mä en tätä varastanut sieltä, vaan tän Neil soitti. Hän on vaan omaksoinut sen ja laittanut siihen oman niin Neil Hillin soitti mulle, että haluatko tämmösen käyttää tämmöstä? Joo, voi mä ottaa sen. Flex soitti mulle, että miten se on, mikä toiminut? Sitten ihan vitu hyvin. Ihan vitu hyvin on toiminut. Niin, katsokaa se Paulin video, se on siinä ylhäällä, sit löytyi aikaisemmin linkkiä. Niin reini oli oikeasti kova, siis niin kuin silleen aikuisten oikeasti. Mulla oli ehkä ihan sniidusti alussa ensin liian isot painot, mutta sitten koettiin vähän veke, niin sitten niin tavallaan pääsi asiaan ytimeen. Sit kun se meni vähän liikaa riuhtumiseksi, niin se ei enää mennyt sinne, minne piti. Eikö? Oli oikeasti siis ihan vitun kova pumppi tuli. Toivottavasti ei tuule nyt tuota mikki. Mä pahoittelen mikrofonit, mä käyn viemään tämän S-Vilon korjauksen tuon kameran, jos se johtuisi siitä, että se liitin on vähän ottanut osumaan, niin vaihtaa sen, niin sit saadaan takaisin tuon kunnon ääni. Tuutte näkemään tätä nassua tämän nassun kanssa enemmän tekemässä asioita yhdessä. Seuraava podcasti tulee ja pysykää kanavalla. Pysytään kanavalla, menkää seuraan Allua Instagramiin, se löytyy siitä alhaalta linkki Instagramiin. Kaikkea uutta kivaa tulossa. Podcastin tulossa puhutaan Allun erosta ja uudesta rakkaudesta. Jymypaukku tähän loppuun. Kyllä, kiitos. Lähtipä hyvin toi. Klaps! Kuuliks sä? Kaikuu oikein. Ei muuta kuin pysykää kanavalla. Ei muuta kuin pysykää kanavalla. Ei vieläkään. Nyt yksi kerta vielä. Muistakaa. Ja pysykää kanavalla. Yes.